Voi, jos on jotain epäselvää, niin verottajat voi kysyä ton mutskan. Vois melkein. Ei sitä sen enempää kansi. Se vaan meistä menee. Mä oon ihan normityönantaja. Joo. Eli mä laitan jollekin vittu verottajalle viestin, että mä oon sulle nyt vaikka 2 tonnia. Paitsi että jos sä et oo työnantajarekisterissä, sä et voi tehdä sitä, mutta mä olen. Vittu mä pistän jonkun saatana. Vittu saatana. Niin just varmaan. Niillä on kivien myyntipiste tuohon ulos vittu. Todennäköisesti joo. Miksei? Kyllä. Niin jos mitä pelejä sulla on? Niinku noitten kahdella. Niin. Ja jos tekee töitä, niin saa ilmoittaa kyllä. Niin. Aina valikoimaan tästä. Jos sanot tekee sinne, niin sitä kuulostaa. No ois nähnyt seiskan. Niin, se portsat on hyvä. hyvä. Vaikka palkkaa 200 kiveä kuukaudessa, niin sä mä antaisit verottajalle 20 kiveä vuodessa. Entäs mä maksan mun palkan jollekin kivillä? Joutuuko verottajista ottaa siltä kiviä? No mä en lähde totaalista, mä olisin Me pelataan mikä se on? Forza. Forza, kumpi Forza? Se on se. Uudempi Forza. Horizon. Joo. Okei. No jos jotkut on töissä ruokapalkalla, niin ne menee verottaja hakemaan perät. Sä voit kysyä verottajalta. Joo, käytännössä joo. Sä voit kysyä verottajalta. Niin nyt sanot, että se on hinta täällä. Joo, mut siis niinkun... Ei voi mennä niin. Kyllä se menee niin. Ei voi mennä. Kyllä sä voit antaa... Ei vaan voi. Kyllä sä voit. Ei vittu voi. Kysy verottajalta sitä juttua. Siis en mäkään nyt ihan kaikkea välttämättä. Meillä väittelee vähän sen verran. Tapelkaa verottajan kanssa, mua ei kiinnosta. Miksi se näyttää nyt ihan väärää suuntaan? Noin. Eikö sulla Forza peli? Eikö sulla Forza Horizon 2? Koska mulla ei oo vaan. Se on se toinen Avaamassa osto. niin on pelit. Hah? Osta. On sanoista avaamassa. Hei, Kuka? osta Forza 2. En mä jaksa. Mä tarvitse kaikki autopelejä, mä tarvitsen vaan hyväksi. Olit sä noista Niin, nimenomaan. En mä tarvitse Paras autopeli, mitä on olemassa. Forza 2. Niin, Forza Horizon 2. Aha. No mun mielestä ne riittää ihan... No, voin... Kuin noista jotain ei ole avattu. Koska se on ihan uusia. Ai. Kun mä en vaan jaksanut avaa.